Ai mitä? Mikä oli unta? Niin vittu, nyt loppu homoi! Mikä helvetin mekkala sieltä kuuluu, hä? Onks tää joku eläintarha? No mitä hittoo? Ekan kerran kun me tapahtiin, niin sä hakkasit mut tossa eteisessä. Niin että kumpi meistä on eläintarhasta? Ja nyt sä saat ihan ite päättää, että leikkaanko mä sulta pallit irti vai kurkun auki. Terve Jykä. Säkin oot täällä. Eki lää nyt menee oikeesti. Mulla on nettitreffit alkamassa. Ei voi olla totta. Niin mullakin. Hauska sattuma. Ei saatana. Siis oot sä se Kedon kaunein kukka 90? Oon mä. Vitunmoinen sikahintti. Vittu, olis sä nyt pitänyt arvoa? Mä oon aina tiennyt, että säkin oot niitä miehiä. Joo, mä lähden nyt menee. Ootko ottanut perseen? Me vittuun saatana läskihinttiä. Me helvettiin. Älä nyt Jykä. Se oli vitsi. No, se meni jo. Kato perkele, jätti mulle kahvin. Vittu, tähän pitäis varmaan laittaa jotain terästystä. Sori, että mä oon myöhässä. Oot sä se Kultakala 90? Vittu, teki kyllä hyvää saada persettä pitkästä aikaa, joo. Hei, ensi kerran otat sitten kurkkuun. Joo. Mun pitää nyt lähteä, nää on ihan hyviä juttuja, niin soitellaan vaikka, joo, soitellaan. Hei, onko sulla CV mukana? No, totta kai. Onko sulla CV mukana? No on. No tässähän se on. Joo, se oli, se vähän ryttäytyi tossa matkalla, mutta ei se mitään. Joo. Siinä on kaikki oleellinen. Hei, juttu on nyt niin, että sulla pitäisi olla ensinnäkin koulutus, tätä meidän työtä vastaava koulutus. No mitä paskaa! No, vittu, mun tekis vielä tappaa sut, saatana! Siis se rupes sönkyttää mulle jostain koulutuksesta ja mä että vittu, jos ei tunnollinen työntekijä kelpaa, niin ei sitten. Ja vittu, vedin molemmat kylkiluut sisään ja korvan sille, että se tinnittää saatana lopun ikään. Mä tiedän yhden. Sä tykkäät lapsista. Onks mun kaverista tarvitsis lasta? Ihan vaan pariksi tunnissa. Täh! Sitä vaan soittelee, että oottahan te pärjänä siellä. Ollaan. Tää on muksu syönyt hyvin. Joo. Ei, nyt pitää mennä. Moro! Oota! Jumalauta, se oli lähellä! Mä kunnolla se sinne perseeseen. Mä syväin. Läpsis siellä. Vähän janoillaan. No mitä paskaa? Onks tää nyt se uusi ja... Vittu, mä rupeen mitään! Mitä hittoa tää tapahtuu? Mulla on tää homma kesken! Mutta väistelessä vittu sillä väliin vaikka näitä! Vittu tää ruveta mitään kanavia vaikka ne saatan. Eikä mun tavallinen tavara riitäkään. Joo, tätä mä joo, et niinku, että tota, et sä haluaa sitten niinku mä vähän funtsinu, että tota, saa sitä niinku enemmän fiilistä. Sulla on vähän toi suurin osa kokemuksista toi nyrkki heilu vähän silleen, niin tulee. Mietittiin et Jykän kanssa, että niinku, tai no mä mietin, että mitä vittu. Onko sun mielestä väkivalta? Ei, siis no joo, itse asiassa sä oot väkivalta. Ihan vitumoinen raivohullu. Mut siis niin, terapia tekis hyvää. Vittu mun hyvää mikään! Mulla on tää homma kesken! Mutta väistelessä vittu sillä väliin vaikka näitä! Kato sit mentävä sinne! Ehkä sekin on vielä. Terapia. Koska se tuottaa kipua, niin mä otan tästä tämän kaverin mukaan. Joo. No niin.
Moikka. Mitäs sulle kuuluu? Mitä sä oot puuhaillut? No ei täs mitään, ei täs mitään. Pistin tossa äsken pari mutiaista solmiin, kun vittu yritti mennä johonkin taloyhtiön pyöräkellariin lämmittelemään. Helvetti, palelkoot ulkona tai sitten muuttais takaisin sinne vitun aavikolle asumaan. Okei. Kauanko tätä sun vihahallintaongelmaa on kestänyt? No mitä paskaa! Ai että heti kun muutama mutiaisen muunnuttaa, niin heti leivää. No, tärkeintä olisi nyt tällä hetkellä, että sä keksisit jonkun muun tavan purkaa sitä aggressioa. Monille on sopinut esimerkiksi liikunta. Kokeilisitko sä sitä? Ja sä helvetin atta pääset kohta silmälasiostoksille, jos ei toi vittuun lopu. Ei oo mitään syytä kiihtyä nytten. Ihan rauhassa vaan. Onko mä sun mielestä vai kiihty? Vittu, mä näytän sulle minkälainen mä oon, kun mä kiihdyn. Vittu, tällainen mä oon silloin, kun mä kiihdyn. Siihen, että mun vaimo pettää mua. Mut en mä pysty sitä jättämäänkään, koska mulla ei oo todisteita. Mä tarvitsen todisteita. Tää se on varsinainen piilokamera. Heti kun makuuhuoneen ovi vähänkin narahtaa, niin tää kuvaa kaiken. Selvä juttu. Hoida homma. Ota tosta 100 euroa. Okei. Okay. To. Nähdään myöhemmin. Ihanaa, että pääsit tulemaan. Mä muistelinkin, että sai laittaa pienen tilkan maitoa. Toivottavasti se oli ihan oikein. Joo, kiitos vaan. Tää oli ihan hyvä tälleen. Mm. Onko sulla ollut hyvä päivä tänään? No on joo. En mä oon tänään hakannut kuin 4 tyyppiä. mä oon siis parantanut tapani, selvästi. Täytyy myöntää, että mua vähän on jännittänytkin. No eihän mun kanssa tarvitse mitään jännittää. Itse asiassa päinvastoin, sen kun vaan makaat siinä ja levität jalat, niin mä voin ottaa sen jännittämisen täältä alakautta. He teki asiaa. No joo, itse asiassa sitä mä vähän ajattelinkin, että joo. Voidaan jatkaa sit vaikka juttelua. Mennään kahvit sivuun ja aletaan vähän touhuilemaan. Hyvä hikiä. Ja sitten vaan action. Joo, just noin. Kunnolla vaan. Ja sitten vaan äkkiä pomaa. No niin, katos näitä. Tuli ihan vitun hyvää matskua. Täällä on hyvää ja hyvää. Sun kannalta huonoa matsua, koska tässä näkyy kaikki. No niin, hyvä Eki. Ja sitten vaan action. Tuossa taisi nyt olla jotain vikaa. Mä haluan sillä kuvata uuden, jos... Unohda koko juttu. Mä tulin kyllä mieliäkin, että tää ei olisi ongelma. Joten anna se satanen tänne ja paini. No niin, Jykä. Nyt ruvetaan heittää löylyä. Katsotaan, ootko sä hiiri vai mikkihiiri? Joo, rupee heittää vaan. Alkaako tuntumaan? No eihän tää nyt oo vielä paljon mitään. Joskus me saunottiin silleen, että nahka rupes kipristymään. No mitä vittua, heitetään sitten vähän lisää! Sulle taitaa tehdä jo tiukka. No mitä paskaa? Sunko mielestä mä en kestä kovia löylyjä vai hä? No, siltä se nyt vähän näyttää. Vittu, mä ympärileikkaan sut tällä saatana! Jotenkin ei aina vaan jaksais runkata. Täs heksi jotain uutta. Miten olis tää? Hitto, täällä on kyllä jotain, mutta en mä kyllä jaksa näitä syödäkään. Hitto.
nimeä. Jumalauta! Isää Kalli. Ei jumalauta. Tänään tulee se leffa. Nyt sipsejäkin. Maista! Vittu, mitä vittu tapahtui? No mitä vittua? Kuka siellä nyt tähän aikaan on? Päivää. Hei, teille oli tämmönen paketti, että kuittausta jos mä saan tohon noin. Okei, no joo, mä kuittaan sen vielä. No niin joo, moro. Nähdään, moro. Moro. Jumalauta, näähän on parhaat synttärit ikinä. Mitä vittua? Tähän on spermaa! Vittu mä tapan kai! Hei homo! Ai mitä? Jääkö jotain? Samalla kun jaat niitä spermapaketteja, niin koitapa väistellä vähän näitä! Vittu! 3 päivää eläkkeeseen! Perkele mun synttäreillä! Ai moi Eki! Tuu vaan tähän samaan hissiin, mä pidinkään. Eki, mitä sä nyt? Vittu, mä lähetän sut matkalle! Helvettiä! Helvetti sä oot? Mä oon hymänöidi. Siis mikä? No hymänöidi. Ulkoavaruudesta kato. Mä taidan ampua sut. Musta tuntuu, että sä et ammu mua. No, mulla on semmonen tunne, että mä losautan sut. No, mulla on taas semmonen tunne, että sä et ees losauta mua. Nähä. Ja sehän nähä. Kävi. No ei toi meille hymänöidelle ole temppu eikä mikään. Okei, toi oli hyvä temppu toi. Mutta koitapa väistellä vähän näitä. Musta vähän tuntuu, että sun pitäisi mennä opettelemaan vähän käytöstapoja. Siinä sai isottelija niin, että tuntuu. Upseries, missä hänen päänsä varjoossu? Tuo pien närreen kohan, niin silloin hän tulokin noutaja. Nimi on päättänyt hän osalta. Ja sitä mukaan rupeaa saamaan muutkin. Ai perkeleet. Työ ette tiedä, mikä teit vuottaa. Jos yö mitään syntilöt on tehneet, niin anna siihen taivaan isä heille anteeksi. Mut vie kiirettä, niitä rupeaa tulemaan justiin. No mitä paskaa! Helvetti, kun tää menee jumiin aina. Etkö pysty parempaan, suomipoikaa? Etkö itse pysty parempaan, saatanan kulliryssä? Mitä vitsiä? Onks noin pääsiäismunia? Jumalauta. No mitä vittua tää nyt meinaa? Mis mun munat on? Mitä vittua? Toi on se homo,
joka muutti mut koiraksi viimeksi, kun me tavattiin. Ai, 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 ai. Sitäkö ei ole siis ollenkaan otettu opiksi vai? Ja sä pääset kohta tekariostoksille, jos ei toi virnuun lopu. Voi, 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 eki sua raukka. Kun sä et vieläkään ymmärrä, että ei meitä humanoideja pysty satuttaa. Vitut sä oon mikään humanoidi. Joo, no mikäs mä sitten oon? Pelkkä tommonen haalariin pukeutuva hintti. No niin, eikö se sanontakin mene silleen, että kyllä homo homon tunnistaa? Sano kerran vielä. No, kovasti munan perässä sä vielä äsken ainakin olet. Vittu mä tapaan. Ottaa muuten varo, ettei jää sorru. Häh? No ei tää mitään sorru. Mä oon kuule vittu ennenkin kävellyt täällä. Mitä? Onks kello jo noin paljon? Heippa! Mitä vittua? Seksiä tarjolla! Kyllä mä taidan piipahtaa! Aha, täällä on vähän pimeetä. Täällä ei se mitään. Eihän näissä hommissa mitään valoja tarvittaa. No niin, kunnolla vaan. Tai että tekee Edwardia. Sulla on sitten toi ote hallussa. No niin. Mitä sitä olis sitten maksanut? No, 50 mä oon yleensä ottanut. Mitä vittu? No, no minä. Mitä vitu pelleily tää nyt on? Who's your daddy now, bitch? Ei vittu! Ei, please! Mitä tahansa muuta, mut ei enää homoilla! Jättäs mä! Mitä vittua? Vittu mä en tajuu näitä Ylen taide-elokuvia. Osataan Anal TV. Vittu eki kyllä yllättyy, kun mä laitan nää murkut tänne. Vittu vois vielä. Voit vielä samaa rintaa pustattaa. Vittu se varmaan suuttuu. Vitu virtsakivet saa. No mitä vittua nää nyt on? Oh, vittu nyt vei lattialle. Mitä vittua? Näet on ihan joka paikassa. Onks mun täällä sitä tuholaistorjuja? Ei täs vittu varmaan muu auta. Palakaa saatana. Kuolema on tuomittu. Viimeinen toivomuksenne ennen teloitusta. Joo. No nyt se varmaan rööki maistuis. Voi kun nolo. Nyt ei sattunut mukaan yhtään röökiä, kun en millään arvoa. No, olkoon menneeksi. Millä tarjoaa? Nyt on kyllä ihan väärä merkki. Meikäläinen ei voi ollenkaan polttaa tota merkkiä. Sitten jos vaihtaa lennosta merkkiä, niin sitä alkaa yskimään ihan hirveästi. Ja sitten sitä saa köhiä päivät päästä. Joo, hyvä on. Minä hommaan teidän merkkiä. Mitä te poltatte? Tupolet 500. Siis mitä? Tupolet 500. En ole aikaisemmin kuullutkaan moista merkkiä. No joo, se onkin ihan uusi tommonen venäläinen merkki. Jaa. No, mistä sitä saatais tähän hätään? No, mulla olisi yksi kaveri. Kaveri, jolta sitä saattaisi löytyä, että jos mä voin soittaa hänelle. No se ei käy. No mitä paskaa? Siis ei pitäisi olla liikaa. Yksi rööki viimeisenä toivomuksena. No, olkoon menneeksi. Tuokaa puhelin. Niin sitähän minäkin. Halo, onks Jaska? No moi, minä täällä. Joo, ihan hyvä, ihan hyvä. Hei kuule, mulla on sulle yksi pikkuinen pyyntö. Voisitko kipasta tänne vankilan pihalle yhden röökin? Joo. Ja sano Leilalle terveisiä. No niin, heippa. Joo, tulee ihan kohta. No niin, sieltähän sitä jo tuodaan. Mikäs tämä on? Tää on Tupolet 500. King Size. Very King Size. Ei ole totta. On se. Halo. Jaska, ootko kotona jo? No joo, sä voit panna röökin palaamaan. Juu, Jaska, hyvin sytty. Heippa. No, kuinkas pitkä tämä savuke on, kun ei kerta päätäkään näy.
23 kilometriä. Paljonko? 23 kilometriä. Kauas sen polttaminen kestää? 3-4 kuukautta. Siinä pitää välillä vähän nukkuakin, että ihan tarkka arvio ei pysty sanoa. Mutta eikö tää kesää mennessä tuu poltetuksi, niin palataan silloin sitten asiaan. Joo. Sitä niin kovasti aina puhutaan näistä tupakan vaaroista, mutta kyllä se on ihan päinvastoin. Nimittäin mitä kauemmin minäkin tässä polttelen, niin sitä kauemmin pysyy hengissä. Tuli itekin liityttyä tossa Tinderiin yksi päivä. No ei siinä mitään, ei siinä mitään. Juttelin aika semmoselle, no, vetävän näköiselle mimmille ja... totesin siinä sitten, että vittu kun panettaa. Ei siinä mitään, menin sitten sen luokkeen ja... No, totta kai käytiin heti asiaa, niin... Vittu, sillä olikin muna! Helvetin homot ja transut on vallannut jo vittu tän koko maailman. No sit mä hakkasin sen ihan sikapasaksi. Se homo saa kattella helvetti hoissuja seuraavat 2 kuukautta, vittu. Joo, ei, mä lähden tästä syömään. Niin. Maistuuko? Ei, kiitos. Ei. Tää on tällaista 95%. Siis oikeesti. No kyllä tätä nyt janoa juo, mutta vois tähän kai jotain terästystä vähän laittaa. Hitto, mikä aineen vaikuttaa. Tuntuu niin kuin se menisi suoraan putkesta ylös ja alas. Vittu, tätä mä en tajua, miksei täällä ole ikinä vessapaperia. Mä oon kentää juuri. Siinä on meikäläisen kuva. Mut joo, mun pitää etsiä tuolta joku puhas paita tai jotain, mihin mä voin pyyhkiä, niin jatketaan kohtana ihan hyviä juttuja. Joo, voitais tehdä jotain muutakin, ettei tää on niinku liian yksipuolinen tää jakso. Niin... No joo, totta kai. Onhan mun idiksiä, että yksikin on semmonen Ekin ja Jykän Extreme Show. Mä olisin siinä niinku juontajana. No niin, tervetuloa Ekin ja Jykän Extreme Show! Joo, kiitos vaan. On kiva olla tässä ohjelmassa. Vittu, oo hiljaa, saatana läskihin! Eli tässä ohjelmassa katsotaan, että kuinka paljon toi vitu Jykä kestää. Jykä, oot sä kunnossa? No on se kunnossa, jatketaan! Ja nyt lähdetään pikku ajelulle! No niin, Jykä! Pidä kiinni! Ai niin, mutta ei sun tarvi, koska sä oot köydessä! Väistele autoja, Jykä! Ja sitten liinat kiinni! No niin, Jykä! Suu auki! Vittu! Ylös siitä! Joo, lähdetään käymään nyt jossain syömässä ja... Oh, vittu, nyt sinä jäi käsikohon. No ei voi mitään mennä. No niin, kiitos vaan teillekin, kun olitte mukana ja... Jykäkin selvisi melkein ehjänä. Mutta ei se mitään, arvatkaa miksi. Koska sitä varten mulla on kädessä nää kirurgin veitset, että saadaan Jykä kuntoon. Ha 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 ha.